Se on Markku, morjesta. Tällä videolla aihe, jota paljon fysiikassa käytetään, nimittäin teho- ja hyötysuhde. Sukelletaan ensin käsitteisiin, jotka liittyy teho jollakin lailla. Tässä näkyy nyt energiakaavio. Tämmöinen yleinen energiakaavio, mikä voisi kuvata mitä tahansa konetta. No, koneet on semmoisia, että ne ottaa käyttöön jotakin energiaa ja jollakin lailla sitä käyttää ja muuntaa sitä joskus toiseksi. Ja nyt tässä sitten voidaan tätä energiakaaviota kuvata joko tehojen avulla, silloin tässä meillä on ottoteho, eli se, mitä laite itse ottaa käyttöön ja käyttää tätä tehoa, niin se tuottaa meille sitten jonkun verran tehoa niin kuin hyötykäyttöön. Sitä kutsutaan antotehoksi. No, tämä palkki ei ole koskaan yhtä suuri kuin tuo viereinen palkki, eli antoteho on aina pienempi kuin ottoteho, niin tänne tulee sitten jonkun verran myös hukkatehoa. Tämän kaavion voi laittaa yhtä lailla myös energioiden avulla, kuten tuossa aiemmalla videolla tein. Ylhäällä näkyy linkki, jos haluat mennä katsomaan sen. Eli tässä näkyy ottoenergia. Tämä on se energiamäärä, mitä se kone ottaa itse käyttöön, ja se tuottaa meille sitten jotain muuta energialajia. Ja tätä kutsutaan antoenergiaksi. Ja loput sitten, mitkä menee hukkaan, on sitten hukkaenergiaa täällä alhaalla. Nämä palkit on kuitenkin yhtä korkeat niin kuin kokonaisuudessaan, eli ottoteho on yhtä suuri kuin antoteho plus hukkateho. Ja sama tietenkin energioille. Tämä on tosi monikäyttöinen tämä kaavio. Tämä soveltuu vaikka johonkin moottoriin tai generaattoriin. Tämä sopii yhtä lailla voimalaitoksiin. Melkein mihin tahansa, kunhan se nyt on joku kone, mikä vaan muuttaa energiaa toiseen muotoon. No, nyt sitten kun mennään tuohon laskentaan, niin täällä tulee sitten vastaan yhtälöitä. Taulukokirjassa näkyy teholle tärkeä yhtälö. Eli teho on energia jaettuna ajalla. No, hyötysuhde voidaan laskea myöskin koneelle, ja hyötysuhde kuvaa just sitä, että kuinka paljon me saadaan siitä ottoenergiasta, eli tästä energiasta, mikä on tämän palkin korkeus, pätee myöskin myös yhtä lailla tehoille. Eli tästä energiasta tai tehosta, niin kuinka monta prosenttia me saadaan muutettua siihen hyötykäyttöön. Ja tässä kun tehdään pientä yhtälön pyörittelyä, niin itse asiassa tämä on kreikkalainen eettakirjain, jolla kuvataan hyötysuhdetta. Tämän arvo on jotakin 0 ja 1 välillä, mutta ei saa tietenkään olla yli 1, eli hyötysuhde ei voi olla yli 100%. Pikku yhtälön pyörittelyllä, josta laitetaan tästä ylemmästä yhtälöstä ratkaistaan energia, sijoitetaan sinne teho kertaa aika, ajat supistuu pois, niin tämä on myöskin tehojen suhde. Eli hyötysuhde voidaan määrittää energioiden tai tehojen avulla, riippuen vähän, mitä sulle tehtävässä annetaan. Eli tästä taulukokirjan muodosta voidaan päätellä, että hyötysuhde voidaan laskea myös antotehon ja ottotehon avulla. Homman nimi menee kuitenkin aina silleen, että tänne viivan ylös ja tänne niin kuin osoittajan tulee aina ikään kuin tämän palkin korkeus, joko energiana tai tehona. Ja sitten tämä otto on se, kuinka paljon se kone itse ottaa käyttöön. Hyvä, eiköhän näillä nyt sitten voitaisiin jo lähteä katsoa esimerkkiä. Esimerkissä mulla on tässä bensiinimoottori. Nyt bensiinimoottorin energiajakauma on tässä näkyvissä ympyrädiagrammissa. Kysytään, että mikä on moottorin ottoteho, kun hyötyteho, eli lue antoteho, on 85 kilowattia. Sitten kysytään, että kuinka paljon minuutissa tulee hukkaenergiaa, kun kone käy puolella maksimitehosta. Ja tässä ympyrädiagrammissa nyt näkyy sitten, että miten tämä energia jakaantuu. Tässä on tärkeää huomata, että me halutaan nimenomaan liikeenergiaa tuosta meidän moottorista. Eli se on se meidän, niin kuin, mitä toi hyötyteho meille tuottaa. Eli tämä 30%, mikä on tuo oranssi palkki tuolla, se on se meidän niin kuin, antoenergia tai antoteho. Ja nämä muut, nämä on sitten hukkatehoa. Sitä onkin aika paljon bensiinimoottorissa, eli 70% yhteensä tuosta bensiinin kemiallisesta energiasta menee sitten eri energiamuotoihin, mutta hukkaan kuitenkin. Hyvä, lähdetään ratkoon tätä ja tehdäänkin tämä esimerkki sitten tuolla Amspiren laskimella. Ja laitetaan tehtävä alkuun toi yhtälö heti näkyviin, eli hyötysuhde on antoteho jaettuna ottoteholla.
Tässä kerrottiin toi antoteho, me tiedetään siis mikä on toi PA, ja sitten tässä kerrottiin myöskin toi hyötysuhde, eli eetta. Se on 30%. Ja nyt sitten tuosta yhtälöstä meidän pitäisi osaa ratkaista se ottoteho. No, kirjoitetaan tuo yhtälö tähän näkyviin ja lähdetään sitten ratkomaan. Eli nyt toi meidän ratkaistava suhde PO on tuolla viivan alla. Se on ehkä ikävimmässä paikassa, missä nyt voi suuren yhtälössä joku olla. Eli se pitää ensin kertoa tuolta niin kuin nimitteestä pois. Kerrotaan siis yhtälön molemmat puolet POlla, niin me saadaan se kertoimeksi. Ja CG jaetaan sitten hyötysuhteella, eli eetalla. Yhtälön molemmat puolet, niin meillä on sitten PO on antoteho jaettuna hyötysuhteella. Nyt meillä on tämä ratkaistu symbolein, joten sijoitetaan vaan sinne sitten nuo lähtöarvot ja me saadaan vastaus. 85 kilowattia jaettuna 0,30 antaa meille sitten ton ottotehon. Ottoteho on suurempi kuin antoteho nyt, niin kuin pitääkin. Sitten, paljonko kone hukkaa minuutissa energiaa? Nyt tässä kysytään siis energiamäärää eli jouleja, mutta ennen kuin me voidaan laskea niitä, niin lasketaan niin kuin tehot. Lasketaan hukkateho. Eli ottoteho on puolet maksimitehosta, eli 42 500 wattia. Ja nyt jos kerran hyötysuhde on 30%, niin 70% menee hukkaan. Joten lasketaan paljonko on 70% tuosta meidän ottotehosta. Se on nyt meidän hukkateho. Ja nyt me tarvitaan tuota energian yhtälöä tässä, eli P on E jaettuna T:llä. Eli me haluttiin nimenomaan laskea tässä nyt energioita. Nyt tämä tehon ja energian suhde tulee tästä yhtälöstä. Ja laitetaan sinne nyt nämä alaindeksit vielä silleen, että meillä on hukkateho, hukkaenergia. Ja toi aikahan oli tuossa lähtöarvo annettu 1 minuutti. Joten ratkaistaan tästä nyt, paljonko energiaa menee hukkaan 1 minuutissa tuossa bensiinimoottorissa. Ja nyt se on tietenkin teho kertaa aika, eli tuosta PH on EH jaettuna T:llä voidaan ratkaista toi EH. Sijoitetaan arvot ja pyöristetään taas 2 merkitsevään numeroon. Tuossa näyttäisi olevan just sillain 6 kertaa helposti pilkkua siirrettävässä, niin saadaan 1,8 megajoulea. Ja ennen kuin rupeat laskemaan tehtäviä itse, niin varmista, että sä osaat nämä kaikki käsitteet. Eli tiedät, mitä tarkoitetaan, kun puhutaan ottotehosta tai energiasta, tai sitä antotehosta, energiasta, hukkatehosta ja energiasta. Eli tiedät, mitä ne niin kuin meinaa siellä. Sitten aina kun hyötysuhteen avulla pitää jotain ratkaista, niin muista, että sä voit ratkoa nämä energioiden suhteen tai sitten tehojen suhteina. Ja sitten toisaalta tehon ja energian välinen yhteys. Tämä on myös tärkeä muistaa. Eli aina jos pitää tehon avulla laskea energiaa tai energian avulla laskea tehoja, niin käytä tätä yhtälöä niissä tehtävissä. Jes, eiköhän näillä opeilla nyt sitten lähde tehtävät rullaamaan ja kiitos kun katsoit video. Se on moro.